täältä tulee. Hei Asko, arvaa mitä? Jumalta tuli viesti, että meidän pitäisi kuvata Savonlinnan kyylät ry video. Eiköhän lähdetä tekemään. Kyylät? No, okei. Työ täällä puuhaa. No me kuvataan sitä Savonlinnan kyylät ry esittelyvideo tässä. Savonlinnan kyylien? Niin. Me pyysin kyllä kuvaamaan Savonlinnan kylien video. Nonni, tehdäänkö Savonlinnan kylien video nyt sitten? Tehdään sellainen, kyllä. Ja kai meidän joku kuva käsikirjoitus sitten pitäisi laatia. Joo, meille tuli paljon niitä kuvia, niin niitä olisi kiva kyllä nyt näyttää tässä. No eikös laiteta ne kuvat pyörimään sitten taustalle, jos tehdään semmoinen, että me esitellään kyliä muulla tavalla niin kuin toiminnallisesti, niin takana näkyisi sitten kuvia kyliltä. Oikein hyvä, tehdään niin. Mainioista, maisemista ja tapahtumista. Kyllä, tehdään yes. Näin. Eli. Savonlinnan kylät. Kylä- ja asukasyhdistysten yhteistyötä ja edunvalvontaa Savonlinnassa. Sitähän tämä. Kyllä. Ja mukaan pääsee kaikki kylätoiminnan kehittämisestä kiinnostuneet, yksityiset ja yhteisöt. Parikymppiä on jäsenmaksu, se kannattaa tuoda esiin. 50 tukimaksu. Ainakin nämä. Ja tietysti tärkeää on tuo esille, että mitäs Kylät ry sitten tekee. No niin, totta kai. Laitetaan vaikka, että neuvoo kylätoiminnassa, kokoustaa ja tiedottaa. Meillä oli muuten tosi hyvä tämä Elävä kylä-kierto, millä oltiin yhteistyökumppaneiden kanssa. Käytiin eri kyliin tutustumassa ja kylätaloihin. Kyllä, se oli aivan mainio. Meillä on tosi hyvät yhteistyökumppanit, kyllä saatiin. Semmoinen elävä sananmukaisesti niistä tapahtumista. Ja sitten tietysti pyritään vaikuttamaan päätöksentekona ajamaan niitä kyläyhdistysten etuuksia. Toimitaan yhteistyössä virkamiesten ja kylätoiminnan kattojärjestöjen kanssa. Ja tietysti näistä hankkeistahan pitäisi meidän kanssa kertoa rahoittaja, liiderrahat. Hankkeitahan nämä melkein kaikki on. Joo, minulla on tosiaankin sitten puolet minun tästä hankkeesta niin kuuluu tälle Asukasloikka Savonlinna seuraava askel -hankkeelle. Eli minä pääsen näin liikkumaan kaupunkialueella ja sitten piellysmiehen alueella. Ja tämä, tosiaan tämä lähdevaikuttaa hankkehan kannattaa mainita tässä, että on tämmöinen lähidemokratiaa esille tuova hanke ja kuntalaisten ääntä vie eteenpäin ja sitten kumppanuuspöydät on tärkeä osa tietysti sitä meidän tehtävää, että järjestetään niitä ja osallistutaan niihin. Ja sitten on tämä Vakanalta valoon matkailutuotteita kulttuuriperinnöstä jatkohankkeineen ja tietysti tämä kyliltä kylille, kyltiltä kyltille reitit ja opasteet ja oppaat myöskin. Onhan tässä touhuamista. Mitäs muuta? Sittenhän meillä on niitä ollut tämmöisiä vakiintuneita käytänteitä, eli meillä on tämmöinen kyläkaala muun muassa. No niin, mainitaan totta se. Kai. Ja kyläkaalassahan on tuotu iloa ja valoa syksyn pimeään tuonne kylille. Ja sitten tärkeänä tässä on se, että on palkittu näitä aktiivisia kylätoimijoita yhteisöllisestä toiminnasta näissä. Kyllä. Ja tietysti syystori, syystulien osana. Se on ollut nyt kahtena vuonna tosi näkyvä osa meidän toimintaa. Kyllä. Ja paikalliset on päässyt siihen myymään tuotteita ja porukka on liikkunut tosi mainiosti. Se on vahvistanut asemansa kyllä Savonlinna isona tapahtumana.
jäsenyhdistykset nyt ainakin kannattaa tähän laittaa vielä ja listana loppuun. Joo, ne vois ollakin siinä sitten lueteltuna. Kyllä. Ruppesko se olemaan paketti valmis? Eikö se ole siinä? No niin. Pannaan siitä. Joo. Hyvä. Pian tippuu jälleen lehdet pihapuuhun. Pojat koulutiellä joutuu tappeluun. Vanha maito auto vartin myöhästyy. Jossain viheltelee yksinäinen pyy. Eilen Lindin Kaisan kaupan luona näin. Taitaa taaskin raukka olla pieni päin. Meitä pyysi pärekka. Kun hän laina kirvestä vei naapuriin. Katson maalaismaisemaa ja ymmärrän, kuinka onnellinen voikaan olla hän, joka täällä maisaa aina asustaa. Maalaismaisemaa. Saatana.